Niin, nyt otetaan YouTuben kautta nämä videot, kun tässä oli vähän verkko-ongelmia meillä täällä. Tässä on tosiaan lämmittelyä olisi tarjolla. Vastuksena on meidän Kontiolahden Kajastus. Pelattiin 4-4 heitä vastaan viimeksi. Oli ottelu äärimmäisen tulinen, hieno, semmonen sanoisin yllättäväkin kiva. Sinne lähdettiin 6 tuntia, ajettiin Dösällä ja 4-4 oli meille enemmän kuin voitto. Oltiin häviöllä 4-1 jo. Kolmas erä lähti liikenteeseen, niin alettiin tekemään maaleja. No, mut katsellaan. Eilen Kajastus oli voittanut Bluesin EKS:n. Oliko se 3-2 vai mitä se oli? Katsojia paikalla semmonen lasketaan yhden käden varaan. No ei, ehkä ne katsojat ei oo vielä ilmaantunut, ehkä ne on kaffella vielä. Mut mä veikkaan, että 10 paikkaa ehkä tulis täyteen. Mikä ei oo huono juttu. No, mutta toivottavasti nämä pojat on valmiina illan koetukselle. Mä veikkaan, että on. En oo muuten Bege nähnyt tänään. Onko Bege tänään mestolla? Vai siellähän se Koskulli on? Katsotaan miten nää kiekot lentelee, kun pojat vähän lämää. Joo, kyllähän mä. Siinä oli voimaa. Joo. Kyllä. Mutta mä en lähde tästä enempää jaarittelemaan. Reilu 10 pari luistinta tuli terotettua. Tämä oli muuten ihan hyvässä kunnossa kyllä noi poikien luistimet. Että yksi pari oli semmonen, että oli Vissiin käyty vähän pelaamassa jalkapalloa niillä. Chille. No mutta video tulee sitten myöhemmin, miten tämä matsi on edennyt. Chille. Morjes vaan kaikille.